päiväistä ja niin edespäin. Ylös vaan. Ei alalla, kädellä. Maalivahtivalmentaja Ari Puum. C14 maalivahdit Jani Lehti, Sami Liuhala. Onko heistä maalivahdeiksi? Kovalla harjoittelulla kyllä. Onko pojat hyviä harjoittelemaan? Ainakin tähän asti joka kerta on ollut kovin innokkaasti mukana. Hienoa. Miten Sami, miltä reeni maistuu? Ihan hyvältä. Tuleeko koppeja? Juu. Hyvä. Jatkakaa vaan.